siitä, miten laitetaan CSS-tehtäviin. Ensinnäkin mä perus CSS-käyttöä, ja sitten seuraavaksi, miten Tuomaksen CSS-medikaliteemeiden laitto toimii. Eli ensiksi tehdään ryhmä, johon mä laitan johtajan, medikin, ja laitetaan vaikka ammobearer, koska sillä on reppu, niin nähdään senkin käyttö sitten tuossa. Ja laitetaan tietenkin kaikki pelattaviksi, niin saadaan nekin käytyä läpi. Eli ensimmäinen CSE-laitto onnistuu moduleiden kautta. Ja täältä löytyy kaikki CSE-modulit, jotka kannattaa tehtävän mukaan laittaa. Nämä toiset command and command, control, command and control modulit on enemmän sitten tabletissa näkyvä, joka tulee tämän command and control modulin kautta. Siihen pitää olla sitten vielä se erikseen tabletti komentajilla tai pelaajilla, kenelle sen haluaa, joten minä yleensä laitan vain tämän yhden. Sitten toinen, miten voi käsitellä tavaroita. Itse laitan yleensä kaikki nämä. Ja koska tykkään selkeydestä, niin laitan yleensä kaikki tällä lailla vierekkäin nousemaan. Ja tätäkään ei tarvitsisi välttämättä tehdä, mutta tykkään tehdä. Framework on enemmän debug-juttuja ilmeisesti, en käytä niitä. Medicalissa käytetään CMS, eli Combat Medical System, ja Basic Revive on se yksinkertaisempi. En ole kokeillut, miten se toimii. Ja täällä kannattaa jättää, yleensä jätän itse kaikki default-juttujen, että pystyy aukeamaan haavat uudestaan. Ainoastaan medikin näkee erikoisjuttuja ja kuinka aggressiivinen regulari on minusta ihan ok. Ja vain pelaajille, koska no, jos ottaa AI mukaan, niin se saattaa käyttäytyä vähän ovosta. RV-systeemi on vielä alfavaiheessa, ei sitä käytä, en ainakaan itse käytä. Ja AidKitin käyttö, Medical Facilities, joka pitää erikseen laittaa. Tämä liittyy tehtävään, minkälaisen tekee, mutta itse olen muutamassa tehtävissä laittanut tämän kaikkialla, mutta pitää aina bleeding poistaa ensin. Eli sitä ei pysty liian helposti kuitenkaan käyttämään. Ja nämä on sitten sitä varten, että pystyy katsomaan, kuinka kestävä pelaaja on. Sen voisi laittaa vaikka useampaa, mutta minusta defaultti on ok. Ja sitten CSEn erikoisuus, että pitää määritellä ne advanced medical roolit, mikäli niitä on. Ja meillä on medic class, joka pitää linkata sitten siihen medikkiin, joka meillä on tuossa. No medical facilitykin laitetaan semmonenkin vaikka vasitellen. Ja se toimii sillä lailla, että se linkataan johonkin. Laitetaan vaikka yksinkertaisuuden vuoksi hemt medikaaliksi se. Ja näin. En ole ihan varma, miten sen käyttö menee. En ole testannut niin paljon. Saattaa olla, että siellä joutuu olla tuossa medikaalirikan sisällä tai sitten se on sen välittömässä läheisyydessä. Supplies käyvän sen viimeisenä läpi sitten. Seuraava miski, name tagit ja kesturet, ihan kivoja molemmat. Sitten modulit. Itse yleensä laitan näistä kaiken muun paitsi tämän createIEDin, koska se vaan tekee semmoisen räjähteen sinne. Ja Advanced Interaction on yleisessä tehtävässä, mitä minä käytän, niin hieman turhaa.
Tietenkin jos tehtävä on sellainen, että siinä tarvii siviilien kanssa jutella tai jotain muuta, niin silloin tämä on ehdoton. Ja field rationskin on vähän sellainen, että no, tarviiko sitä loppujen lopuksi ollenkaan. Ja nyt mä katson, onko mulla kaikki täällä. Groups taitaa puuttua. Joo. Eli tämä tarkoittaa sitä, että voi vaihtaa ryhmän. Ja logistiikka on se, että voi laatikoita nostella auton sun muut. Ja yllättäen wind deflectioni pitäisi puhua itsekseen. Kesturet on ne hienot sormimerkit, käsimerkit. Entäks ihan pitäisi olla selvää kauraa. Niin kuin näidenkin. Sitten tämä Tuomaksen moduuli. Eli medical ja medical supplies. Tämä toimii sillä lailla, että sinä joudut tekemään ensinnäkin näitä kaksi moduulia. Koska toinen tulee kaikille muille ryhmän jäsenille ja toinen tulee lääkintämiehelle. Ja tämän, joka tulee kaikille, niin tässä kannattaa jättää ihan nämä perusjutut, että jokaiselle synkronoidulle ryhmän jäsenelle tulee se. Ja ne kaikki menee sitten vestiin periaatteessa. Eli ei mene reppuun ja reppua ei tyhjennetä sen takia. Ja määritellään vaikka no elastikkia. Miten itse haluaa. Itse käytän, no, tämä on vissiin ollut tämmöinen aika perusmäärä perussotilaalle. Ja sitten laitetaan medikille yllättäen hieman paljon enemmän. Vaikka, no eikä noita vielä tarvi edes, mutta laitetaan. Näin. Ja perusjannu linkataan ryhmänjohtajaan ja medic linkataan combat saveri. Ja tässä on se, että medicille pitää laittaa erikseen synkronoitu objekti vain ainoastaan ja sitten, että ne menee sinne reppuun. Ja näin, testataan. Quick and dirty. Ja tässä näemme, kuinka perusjannolla on nämä perinteiset tavarat, mitä ne haluaa ja mitä ne ei ole mennyt mihinkään muualle. Ja tässä näkyy nämä. Ja sitten vielä. Medikillä tosiaan on nämä perusjannunkin tavarat, mutta sekä myös repussa sitten nämä medikille annetut. Ja sitten vielä erikseen näitä ammobearari, koska mikään ei mennyt reppuun, niin kaikki tavarat täällä on turvassa ja uniformussa on kuitenkin nämä perustavarat. Eli tällä lailla.